Moi kaikki, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me ei nyt uusi video tai mitään. Pelataan peliä. Tää on joku story-peli. Mä oon pelannut tätä ennenkin. Ja mun veli on täällä jossain tossa. Tää Arno Anton 2. Tämä vihreäpaitainen mies. Dad! No! Se ei oo varmaan sun isää. You dad. Oota. Oota, mä pistän. Nopea. Mun veljen puhelimella nopea. No. Mennään. Mihin rekkaan? Tähän rekkaan. Jes, me saatiin hyvän täysrekka. Täällä on kaikki lapsia. Ok. Mulla siis on tässä pizzaa. Mä ohitan intro. Voiko tätä ohittaa edes? En tiedä. Mitä hidas? Vähän hitaita rekkoja. Eli on tää peli. Hyvä. Eli tosta pystyy. Otin kaikkia omenoita ja sellaisia. Häh? Moni. Vai pitääks tää postalta ehtii? Voi. Kittu, mä silitän sitä. Au! Se puri mua. Ärsyttävä. Tää. Scary line. Eiks tälle tuu niitä kaikkia hirviöitä? Kissa on ihan tyhmä. Tyhmä kissa, varo kissa. Se on Eiks tälle tuu kaikkea hirviöitä ja semmosia? On sulla jotain ryöstäjiä. Ollaankohan me samassa huoneessa? Mä voin ja olla. Ootako ei voi valita paikkoja? Onks täällä? Mikä se huone on? Tällainen. Onko vessanpöntössä? Pysty avaat. Ota tää. Mä valitin mun pedin. Mä oon täällä pinkishuoneessa. Voinks mäkin nyt? Joo. Ai missä pinkissä? Mä oon siellä yhdessä pinkishuoneessa. Tässä viereisessä huoneessa. Mä Ai menin. minkä sängyn sä valitit? Siinä lukee Auski alaviiva toi. Niin, Mä otan tänne sun viereensä. Juu. Mitä se voi ottaa? Me silti päättää jotain. Joku jo otti sen, mä otan tän. En mä pysty olla sun kanssa samassa. Mä menen tänne vihreeseen. Ei kun et pysty. Mä menen tänne Se on vihreeseen. täydellinen. Juoma tosta. Arno, täällä on salaari, mistä saa juoman. Tänne voi mennä tänne päälle. Minne päälle? Missä portaa? Tuu Arno tänne. En mä tiedä missä portaa. Mitä nyt? Tuu Arno. Tänne. Niin tässä kato tuolla. Ei. Niin siellä, sorry. Niin siellä juoma. Juoma. Jorma juoma. Mä vähän syön, koska mä haluan HP:tä. Siis saaks kun syöni HP:tä? Joo, mutta älä syö turhaa. Täällä on tämä ovi. Mikä se? Mä menen jo valmiiksi tänne istumaan. Mä otan pizzan vastaan. Kop, kuka siellä? Mikä tää on?
pizzaa. Apua. Me istu äkkiä, Arno. Joo, mä tuun. Mä sain pizzaa. Syöt sä sen? Käy vielä. Onko se jotkut vauvan penkit aina ja aidot? Joo. Sähköt päästyy. Pizza. Yes. Kohta alkaa ohjelma. Valitaan paikat. Mä istun sun vierellä. Mä söin jo yhden pizzan palan. Vielä sun pizzaa tälleen. Älä syö sitä. Mä söin yhden, koska... Mutta mulla on pizzaa täällä Älä lopussa. syö, ei oo. Ei skipata. This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them or you Oho, may be mitä injured or ne on? killed. Games are being invaded and destroyed. I Onko repeat, jotain... this is not a drill. Niin, tuleeko ne tänne? Protect your families. Mä vien. Doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Mennään tonne. The leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated. Mä menen kaappiin. Piiloonko? Pitääks mennä siis nyt piiloon? Orro. Rikoit sen telkkarin. Mä rikoin sen telkkarin. Pitääks mennä nyt piiloon? Missä sä oot? Mitä sä ovikoodiksi sä yrität saada? Mitä? No. Please, are you mom? Justice lukee. Mitä? Mitä tapahtuu? Yläkerrassa. Oh no. En mä näe mitään. Mitä tapahtuu? Hoitakaa ovet! Pitää laudata siellä. Onhan kaikki ikkunat. Oot sä alla vai yläkerrassa? Ala. Ovi pitää kunnolla. Ota mä tuttuun oveen. Heippa pappapii. Lippiluudi.
on täällä. Mitä nyt? Mikä se paikka on? Aura. Arno. Tuota täältä pesäpallomailla, eikö hyvä? Tuu hakea täältä omenaa. Sait siellä omenat? En sano kaikki. Saita. Mitä nyt pitää tehdä? Kyllä. Miksi ne laudalla ties ikkunat? Siis. Ovi on ihan laujutettu. Aura. Menen tänne taas. Kiitos. Koska täällä on turvallista olla maan alla. Maan alla on turvallista olla ukkosella. No nyt. Messi täällä vielä. Mitä nämä tavarat on, mitä voi olla? Jos pitää olla skidi, niin mä olisin voinut ottaa täältä näitä aseita. Ottakaa nyt joku hereistä se ase. Tähän. Yläkertaan. Arvat inte luonnossa. Joku on ulkona. Onko tuo? Mitä? Oh my god! Niitä Meillä on on sikana. niitä. Niillä katsoo jollekin. Sänkyyn. Minä nukkuu. Kiisa, älä kuole sillä väliin. Hyvää yötä, Arno. Mä en mene tonne. Liian vähän porukkaa. Oh no. Mitä nyt? Meidät tapetaan! Nyt tapettiin. Sä kuolit. Eli mitä nyt tapahtuu? Se on talusta. Miksi et kertonut mulle mitään tommoista? Mä en mennyt sinne huoneeseen. Eikö Arno. Minkä sä sait? Eikö saanut mennä noihin nukkumishuoneisiin? No ei kannata mennä. Piilon. Miksi? Se tulee. Sillä joku vietoriuttu selässä. Mut se on joku vanha pappa, joka jossakin peläsi portailta ylös.
kyllä voittaisit tommosella helpolla. Kissa! Kiva meni tuossa pelissä. Pakko syödä tästä mun pizzaa. Mä katon vaikka pizzapossua. Onpa hyvää pizzaa. Oli siinä. Missä sussa video päällä? Ja mitä me sitten täällä? Miten Saura selviydyit? Selviytyy tässä iteekin. Varo kissa, se puree. Kissa puree. Älä tuu tänne. Kissa sut ärsyttää. Noin. Herätkää. Mikä se on ärsyttää? Mennään. Okei, mäkin tuun. Mitä? Mennään kaupalle. Miksi et täällä mennä kaupalle? Aha. Au. Mitä tapahtuu? Mä kaaduin. Kato nyt siellä se oli. Ootko se köyhä? €0. Pelataanko sitä muuta? Auto. Pelataanko sitä muuta?
Mitä muuta? Mitä muuta? Toi paranti mua äsken. Jes. Pelataanko sitä muuta? No, mulla on käännös kesken. I don't know. No. Siivos. Nuolettaa puhtaaksi. Oh my. Tää video on sille antaa Yes. Täällä vaan nukuttaa.
€. Toi on ihan totta, joo. Toi on kato 17. Ensin pitää selvittää niin kuin. Onko se video sulla päällä? Joo. Kissa, oh no. Kissaraukka. Juokse perässä. Housi. What? Mä haluan nähdä minkälainen pikku Maija siellä on sulla. Mikä luka oli? Kiitteköyvistä tässä maksu sulle. Miks tää? Skärylärry. Miks täällä on kissan kuvia? Tällaista. Mitä? Joo. Oh no. Uinani olipa hyvä limssu. Mitä siellä tapahtuu? Miksi sä kaavat kaikki huonekalut? Rakkas Kärriläärin kotiin. Tosta tommonen piirakka. Ihan huono. Tää tuolla sellaista tekee. €1,000 lamput siitä. Juu. Koirakkosta. Rotato ärsyttävää. Tosta tollanen. Eli siitä menee €20. Sitten vielä €150 teatterihuone. Mistä täällä on vielä sotkettavaa? Karikkaa piano. Tauluja. Täällä hienoja tauluja. Ihan turhia. Kukaan ei edes käyttää. Sitten pari taulua sitten. Sitten tuolla on sohva. Mepä se sieltä rikkomaan. Kukaan nyt nykyään mitään sohvia käyttää.
Tähän ikkunaa. Riko se auto? Kaikki ruusut ihan pilalle. Aurre. Mitä mitä Riko se auto? En mä saa enää rikottua, aika meni. Aika hyvin kuule. Olisit rikkonut tuon, vesi lähtee siitä. Mihin tää olisi ollut aika hyvän rikkoa? Kissa, älä koske muuhun. Olisit rikkonut sen talon. Mihin mä rikon? Sen koko talon sitä pois. Mitä? Hei, mä pääsin tää läpi. Tässä oli tää video, moikka! Hei, Arleena. Kiitos, että katsoitte. Pistäkää kommentteihin, mitä me Auron kanssa pitäisi pelata. Niin, seuraavaksi. Jos ette pistä, niin tää tulee syömään teidät. Ei vaan. Heippa!